Keväällä 2025 järjestetään tuplavaalit, eli kunta- ja aluevaaleissa äänestetään samana päivänä 13. huhtikuuta. Mutta mitä eroa näiden vaalien välillä on ja minkä puolesta niissä oikein äänestetään? Tässä tiiviisti molempien eroista. Aloitetaan kuntavaaleista. Kuntavaaleissa valitaan kunnan tai kaupungin valtuuston jäsenet. Valtuustoissa päätetään kunnallisten palveluiden järjestämisestä ja rahoituksesta, kuten kuntaveron määrästä. Kuntien vastuulla ovat esimerkiksi koulutus- ja varhaiskasvatus, liikunta- ja kulttuuripalvelut, ympäristöpalvelut ja uutena lisäyksenä työllisyyspalvelut. Kuntavaaleissa äänestetään siis paikallisten asioiden hoidosta ja arkielämään liittyvien palveluiden järjestämisestä. Siirrytään seuraavaksi aluevaaleihin. Aluevaaleissa äänestetään aluevaltuustot hyvinvointialueille. Aluevaltuusto päättää sosiaali- ja terveyspalveluiden toiminnasta ja rahoituksesta, kuten asiakasmaksujen määrästä. Muita hyvinvointialueen vastuualueita ovat sosiaalihuolto, terveydenhuollon palvelut, mielenterveys- ja päihdehuolto sekä pelastustoimen ja ensihoidon järjestäminen. Tunnistat aluevaalien äänestyslipukkeen sen liilasta väristä. Käytäthän ääntäsi sinua lähellä olevien asioiden puolesta.